Moikka moi ja tervetuloa takas mun kanavallani. Tänään mä duppaan Main Cinematic Trailerista pätkän. Ennen kuin aloitetaan, niin pikaisesti tähän pieni selitys alkuun. Eli tänään mä teen vakavaa duppausta. Tämä ei ole piladuppaus. Duppaus, piladuppaus ja imitaatio on kaikki kolme eri asiaa. Ja haluan myös pahoitella tuota joulukuusta tuossa taustalla. Mä koristelen se vasta joulukuussa, joten siellä on valot ihan sen takia, että mun käppani pimeä. En halua pitää pitkiä alkuhöpinöitä, joten aloitetaan saman tien. Poissa? Kukaan ei edes tiedä meidän olevan täällä. Hetkinen. Missä kaikki edes ovat? Yhdeksän vuoden edestä dataa. Voisin pelastaa miljoonien hengen. Vien sanaa maailmalle, ystävät. Tai siis, aion yrittää. Se on epäkunnossa. Miten saamme datan ulos? En pysty tähän yksin. Olisittepa tekin täällä. Kiitos, Snowball. On minulla ainakin vielä sinut. Katsotaan, jos saisimme akun kestämään kauemmin. Hetken, mitä tapahtuu? Se lähettää signaalia Overwatchin hätätaajuudelle. Joku tietää, että olemme täällä. Jos vain voisin. Tule Snowball, emme ole jäissä vielä. Voi ei. No niin. Se oli viimeinen akku, eikö ollutkin? En voi uskoa, että unohdin akut. Ilman sähköä kuolemme. Mieti, täytyy olla keino. Mä tarvitsen vain hieman lisäaikaa. Kiitos, ystävä. Tästä ei todellakaan tule mun parhain duppaus. Yrittänyttä ei laiteta. 9 vuoden edestä dataa. Dataa. 9 vuoden edestä dataa. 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 Te saatoin unohtaa. Oho, kyllä, pelaan Overwatchiin PC:llä, mutta en tule tekemään pelivideoita ainakaan toistaiseksi. Jäätävää! Cool! Jäistä meno! Minä tykkään dupata enemmän sellaisia, joissa on paljon elehdintää ja... Tiedättekö, tää on nyt tällaista vähän tasapaksua.